Hyvää päivää ihmiset, rakkaat, ihanat katsojat ja mussukat ja tussukat ja sun muut. Semmoinen ilmoitusluontoinen asia, että monihan tietää minua seuranneena esimerkiksi Mind Brain Hackers-kanavan kautta, missä puhun hyvin syvällisiä asioita liittyen henkisyyteen ja jne. Ja muun muassa puhunut täälläkin myös siitä henkisyydestä ja kaikesta. Ja musta tuntuu, että suurin osa, jotka kirjoittavat ton ihme aura-tekstin monenkin mun videoihin ja tälleen näin, niin musta tuntuu, että teistä suurin osa ei edes tiedä, mikä on aura. Suurin osa ei varmaan edes tiedä, mikä on aura. Mikä on esimerkiksi kehon aura. Ja tälleen näin. Ja ketkä sen auran pystyvät ja kykenevät näkemään, niin siihen vaaditaan tietyn asteinen henkisyys. Tai tietyllä tavalla kolmas silmä auki. Ja mikä on kolmas silmä? Kolmas silmä on tässä meidän kulmakarvojemme keskellä. Tässä näin. Ja se on sellainen, mikä aistii meidän kaiken intuition sun muun. Ja mistä se aktivoituu ja tälleen näin, niin on käpyhormoni. Että kannattaa tutkia asioita ja tälleen näin, ennen kuin kirjoittelee ylipäänsä tommosia kommentteja ja tälleen näin. Mun puolesta niin kuin ihan se ja sama, voitte kirjoitella auraja, maureja, mauria, tauria, hauria, kauria, ihan mitä tahansa tonne noin sellaista negatiivista juttua. Mutta kun mä en jaksa niihin vastailla, mä vaan niin kuin haluan infoa teille, että kulutatte itse hyvin, hyvin paljon teidän hyvää aikaanne, kun te voisitte käyttää senkin ajan johonkin järkevämpään. Esimerkiksi puhutaan negatiivisesta energiasta, joka on ehkä ollut aikaisemmin positiivinen. Ja sä olet muuttanut sun positiivisen energian tai sun hyvän energian negatiiviseksi energiaksi, jolloin se energiataso on todella voimakasta ja raskauttavaa ja rasittavaa. Niin mä en ymmärrä, että miksi kukaan haluaa imeä itsestään niin kun sen hyvän energian pois muuttaakseen sen niin kun pahan suovaksi ja inhottavaksi energiaksi, koska se syö ihmistä. Sen sijaan, kun sä keskittyisit positiiviseen, loisit positiivisen perään positiivisuutta, niin sä saisit siitä hyvää oloa. Dopamiinitasot nousis, endorfiinit nousis, hyvä fiilis, kaikki nousis, sulla olisi hyvä mieli, sä olisit iloinen ja tälleen näin. Mä en ymmärrä niin kuin tänä päivänä, minkä takia ihmiset keskittyvät liikaa muiden ihmisten tekemisiin sen sijaan, kun keskittyisi omaan tekemiseensä ja omaan hyvinvointiinsa. Sen takia tässä meidän planeetassamme, tässä meidän maassamme, tässä meidän maailmankaikkeudessamme, planeetaariossa sun muussa, on hyvin paljon negatiivisia ihmisiä juuri tämän takia, koska siellä on yksi, A, kateus puhuu. Toinen, joku ärsyttää ja se, mikä sua ärsyttää siinä ihmisessä, on joku ehkä sellainen piirre, mitä sä ehkä tietyllä tavalla kaipaisit itsestään. Yleensä siinä kohti, kun sinua ärsyttää joku asia toisessa, niin siinä kohti hälytyskellot soi, että silti sinun tekee mieli katsoa sitä ihmistä, seurata sitä ihmistä, vaikka sua ärsyttäisi se. Miksi sinä et ottaisi esimerkiksi tietyistä tekemisistä koppia tai antaisi niiden asioiden vaan olla, jos ne ei vaikuta sinun elämääsi? Mä olen tästä puhunut niin monta kertaa ja tämä ei ole nyt sitä, että mä haluaisin niin kuin ihmetellä ja miettiä vaan sitä, että mä haluan antaa palautetta ihmisille sen takia, että ne on kirjoittanut mulle jotain negatiivista juttua. Ei vaan, mun palautteen antaminen on se, että hyvät ihmiset, hyvät katsojat, hyvät kuulijat, te, jotka kirjoitatte niitä negatiivisia kommentteja, miksi te ette tee jotain järkevää? Minulla on ihan sama, kirjoittakaa niin paljon sitä inhottavaa negatiivista kommenttia kuin haluatte. Ei mua kiinnosta ne.
En mä jaksa noteraa niihin. Mä jaksa kuluttaa mun energiaa niihin. Niitä tulee niin valtava määrä, että ei mun riitä edes aika lukea niitä. Eikä, en mä jaksa niinku... Jos teistä on siellä joku, jota ärsyttää minä tai te vihaatte minua, fine. Se on mulle ihan ok. Ei kaikista tarvitse tykätä. Mut mä en halua teille ainakaan mitä pahaa. Mä toivon teille kaikille hyvää. Toivottavasti teidän päivänä jonain päivänä on positiivinen ja teillä on hyvä mieli ja te unohdatte sen kaiken negatiivisuuden. Se on se mun viesti niin kuin teille ehkä. Mä en ymmärrä, että, niin kuin, että miksi niin kuin tässä planeetaariossa ihmiset eivät voisi tehdä esimerkiksi yhteistyötä, olla yhteistyöhaluisia. Kaikki vois rakastaa toisiansa, eikä tarvitsisi luoda jotain pelkotiloja, että en mä uskalla tolle jutella tai en mä uskalla tonkaan. Entäs jos toi on ärsyttävä, entäs jos toi on oikeesti, toi ei olekaan mukava tai toi näyttää tolta, ei tolle viitti puhua, kun toi voi olla, toi on tosi vihane. Ja liikaa ennakkoluuloja, liikaa mietintää, liikaa ylianalysointia, sun muuta, lopettakaa se! Te kulutatte, te poltatte itsenne aivan loppuun. Minä olen ollut tuossa elämän tilanteessa. Minä olen ollut kateellinen, minua on ärsyttänyt tietyt ihmiset. Olen oikeasti suuttunut, jne. Mut kun mä en jaksa sellaista elämää. Mä olen elänyt negatiivisessa keskiössä. Minun lapsuudessani paljon keskityttiin negatiivisuuteen, siihen valittamiseen, kuinka kaikki on paskaa ja kuinka kaikki tuntuu inhottavalta. Mä en jaksa sellaista elämää, se on kuluttavaa. Miksi ei voisi elää positiivisuudessa, hyvässä olossa? Ai miten ihana päivä tuolla on. No, ehkä voi olla, että vähän tihuttaa vettä kohta, mutta ei se haittaa. Saa kukat vähän itselleen ravintoa ja taas kukat kasvaa ihanasti ja luonto näyttää upeammalta. Joo, talvella on ehkä inhottavaa keliä, on inhottavan kylmää, tuuli puhaltaa, jne. Mutta lumi tuo esimerkiksi valoisuutta. Yrittäisi etsiä niistä, aina niistä sellaisista asioista, jotka meinaa mennä negatiiviselle polulle, positiiviset puolet, jolloinka positiivisien puolien jälkeen tulee positiivisia puolia ja se negatiivisuus unohtuu. Näin. Ottakaa please oikeesti ehkä jonain päivänä koppia. Mä toivon. Ja saa jakaa. Ja saa vetää hernettä hanuriin niin paljon, jos haluaa, jos joku nyt tästä triggeröity. Se ei ole ainakaan minun tarkoitukseni. Minun tarkoitukseni on tuoda ilo sanomaa teillekin negatiivisille ihmisille. Ei mulla muuta, olen puhunut. Peace and love, rakkautta teille kaikille. Pitäkää tekin lippu korkealla siellä. Ja pyrkikää pitää mieluummin mieli positiivisena kuin negatiivisena. Minä teen ainakin niin, että mä pidän lipun korkealla ja mielen positiivisena. Vaikka mielestä tulla kuinka se negatiivinen fiilis. Silloin mä meditoin, mä hiljennyn, mä teen hengitysharjoituksia, keskityn siihen mieleen, ehkä kuuntelen jotain äänikirjaa, mikä on johdatusta mielen hallintaa, jne. Kokeilkaa teki. Saattaa ehkä auttaa. Saattaa olla avain. Hyvään mielen onneen. Yeah boy. Ei mulla muuta tällä kertaa. And yeah girl and yeah everybody. Yes. See you later alligator. Nähdään taas ensi videon parissa.